Viime vuonna tämän samaisen viestin kotikentällään, mutta nyt Turku ei ole mitalitaistelussa mukana. Sen sijaan Helsingin kisaveikot on ratkaisemassa peliä, menee kärkeen. Parkanon urheilijat on tässä vaiheessa taipumassa. Pahasti näyttää Olli-Pekka Penttilä kangistuvan tuossa, kun kisaveikkojen Mikael Talasjoki lisää vauhtia ja etenee takakaarteessa viimeiselle 200 metrille. Mukavasti Parkano on kuitenkin jälleen uutena seurana tunkemassa mitaleille tässä poikien 17-vuotiaiden 4x800 metrillä. Voiton uhkaajaksi siitä ei kuitenkaan ole. Helsingin kisaveikot, toinen järjestävä seura Viipurin urheilijoiden ohella, saa nyt jälleen sitten itsensä kultamitalitilastoon. Mikael Talasjoen lisäksi Veikko Heinlahti aloitti, Johannes Talasjoki juoksi toisen osuuden ja Tuomas Näsi oli kolmannella. Parkanon urheilijat hienosti hopealle ja pronssille juoksee Kangasalan kisa. Neljäntenä maalilinjan ylittää Turun Urheiluliitto. Tässä vielä lopputuloksia. 17-vuotiaiden 4x800 metriltä Helsingin kisaveikot voittoon. Parkanon urheilijat kakkoseksi ja Kangasalan kisa pronssille. Ja samalla käynnistyy viimeinen kierros 19-vuotiaiden poikien 4x800 metriltä. Ja kilpailu on äärimmäisen kova ja jännittävä. Siellä on kärkikolmikkona Seinäjoki, Seinäjoen urheilijat Loimaan, Leisku ja Kamla Karleby IF. Ja nyt siellä takasuoralla kärkeen pyyhältää Seinäjoen urheilijoiden Petri Koivisto ja on ratkaisemassa pelin, kun tuollaiset reilut 200 metriä on vielä matkaa maaliin. Petri Koivisto lisää pökköä pesään. Seinäjoella on tällä kaudella kolmanneksi paras tilastoaika Naantalin ja Loimaan jälkeen. Naantali ei tässä viestissä nähdä mukana, mutta Loima on vielä taisteluissa mukana, kun puhutaan pronssi- ja hopeatilasta ennen kaikkea Seinäjoen voitolle. Ei kuitenkaan Loimaan Leiskun ankkuri Jari Heinonen voi mitään. Petri Koivisto tulee yksinäisessä taivalluksessaan maalilinjaa kohti. Voittoaika painuu päälle 8 minuutin, joten ennätyksiä ei hätyytellä. Seinäjoen jälkeen Loimaa kakkoseksi ja kolmanneksi Kamla Karleby IF, Kim Päridal tuo kokkolalaisjoukkueen pronssille, mutta tässä Seinäjoen riemua. Hyvä. 19-vuotiaiden poikien voittotulokset. Seinäjoen urheilijat tänään toiseen Suomen mestaruuteen, Loimaan Leisku hopealle ja Kamla Karleby IF kirjoitusvirheestä huolimatta pronssille. On alkamassa päivän toiseksi viimeinen loppukilpailu, naiset 4x400 metriä, ja siinä on mukana 9 joukkuetta. Alkukilpailuja ei ole järjestetty ja ulomaisella radalla juoksee 2 joukkuetta. Elikkä laitimmaisena Lappeenrannan urheilumiehet, heillä aloitteena Minna Vepsä. Ja radalta 8 löytyy myöskin Hämeenlinnan Tarmo. Hanna Ritakallio on ensimmäinen viestin viejä. Rata 7, Hyrynen Reipas ja Johanna Leppänen. Kuutosradalta matkaan lähtee yksi suosikeista, viimevuotinen Suomen mestari Lahden Ahkera. Lahden Ahkera on siis radalla 6, vaikka teksti väitti toista. Rata 5 on sitten Kokkolan Veikot ja Tiina Herlevi aloittaa ja Lahden Ahkeran aloittaja on Mari Vainikainen. Mutta Kokkolan Veikot tässä ja Tiina Herlevi siis radalla 5. Radalta 4 lähtee Oulun Pyrintö. Kuuluu myöskin suosikkeihin. Soile Ruunaniemi on heillä ensimmäinen viestin viejä. Kolmosradalta kilpailun starttaa Helsingin IFK Mikaela Montel. Tampereen Pyrintö kuuluu suosikkeihin. Riitta Tuominen on ensimmäinen viestin viejä. Ja suurimpana suosikkina, kun Turun Urheiluliitto on jäänyt kilpailusta pois, Helsingin kisaveikot ja aloittaja Päivi Kilpeläinen.
paikoillenne. Suomen ennätys on Viipurin urheilijoiden vuonna 1989 Lappeenrannassa juoksema 3.39.06. Viime vuonna Lahden Ahkeran voittoaika oli noin 17 sekuntia heikompi. Turussa Suomen mestaruus irtosi ajalla 3.56.07. Ja naismaajoukkuemmehan on juossut tuon vallon Suomen kautta aikain parhaimman ajan 3.25.7 Rooman EM-kisojen finaalissa. Lindholm, Pursiainen, Heckman, Salin, sen juoksun varmasti kaikki varttuneimmat urheilun ystävät muistavat. Mutta nyt taistellaan siis näitten Suomen mestaruuskilpailujen tämän päivän 14 Suomen mestaruudesta. Ja kun otetaan mukaan eiliset kilpailut, 28 on järjestysnumero tässä naisten pitkässä viestissä. Miesten viesti odottaa vielä vuoroaan. Tähän mennessä Suomen ennätyksiä on rikottu viikonlopun aikana 6 lajissa. Ja seuroista paras on edelleen Kalevan maljapisteissäkin huomioiden toisenkin päivän aikana Oulun Pyrintö, jonka kannoilla Turun Urheiluliitto ja Helsingin kisaveikot. Naiset tulevat ensimmäiseen vaihtoon ja tässähän juostaan vielä toisen osuuden aikana takakaarre, vaikka etukaarre, omia ratoja, kunnes sitten ollaan tilanteessa, jossa voimasuhteet muuttuvat siten, että kaikki juoksevat samalla radalla. Oulun Pyrintö pitää tällä hetkellä kärkipaikkaa. Soile Ruunaniemi avasi viestin mukavasti ja Anne Siltala vie sitten kapulaa toisella osuudella ja ottaa hänkin nyt sitten sisäradan, kun mennään takasuoralle. Toisena tulee Tampereen Pyrintö, jolla aloittajana oli Riitta Tuominen ja Pirpa Menonen on toisena juoksijana. Ja nyt sitten näyttää siltä, että Tampere menee saman tien Oulusta ohitse. Kaimaseurat ovat vastakkain ja Pirpa Menonen etusuoralle tultaessa taistelee kovasti, mutta Lahden Ahkerahan siinä tietysti on Marjo Venäläisen toimesta ottanut tuon kärkipaikan. Eli venäläinen tulee keltamustassa asussaan hieman pidemmästä matkasta tutumpana juoksijana, mutta kuitenkin mukavasti vaihtoon. Kärkipaikan kuitenkin Tampereen Pyrintö ottaa vielä ennen vaihtoa. Tampere ykkösenä, Lahti kakkosena ja Oulun Pyrintö säntää radalle kolmantena. Kolmannella osuudella viestiä vie Lahden Ahkeralla Hanna Toivonen ja hän on nyt siinä peesausasemissa niin kuin 4x400 yleensä tapana on käyttää tuulisissa olosuhteissa tuo peesausasema hyväksi. Sadekuuro on kastellut aivan hetki ennen tämän kilpailun alkua tuon radan pinnan, joten se varmasti hivenen vauhtia verottaa. Kärkeen menee kuitenkin Lahden Ahkera ja Helsingin kisaveikot on kiilaamassa nyt kakkoseksi. Kolmantena tällä hetkellä Tampereen Pyrintö ja Oulun Pyrintö sitten neljäntenä ja siellä kärkipaikoilla Lahden Ahkera ja Helsingin kisaveikot käyvät tällä hetkellä kovinta taistelua. Lotta Prykkare nostattaa kovasti kotiyleisön toiveita täällä Helsingin Olympiastadionilla, kun lähestytään viimeistä vaihtoa. Prykkare tulee ja tuo kuin tuokin ensimmäisenä HKV-vaihtoa, mutta aivan samaan aikaan pääsee Aila Haikkonen ankkuriosuudelle Lahden Ahkeran viestinviejänä ja Haikkonen käyttää tuon lähtöpaikkansa sisäradan sillä tavalla hyväksi, että hän menee nyt siellä takasuoralle tultaessa. Kärjessä Haikkonen ja Lahden Ahkera puolustavat viime vuotista Suomen mestaruuttaan. Myös Marjo Venäläinen oli vuosi sitten hankkimassa lahtelaisille kultamitalia. Kilpailuille kuitenkaan vielä ratkennut. Haikkonen pitää hyvää vauhtia, mutta tuumaakaan ei ole antanut periksi. Heidi Suomi, Helsingin kisaveikkojen ankkuri ja nämä kaksi joukkuetta ratkaisevat tässä naisten viestissä Suomen mestaruuden kohtalon. Aivan loppusuoran ratkaisuksi se näyttäisi jäävän. Heidi Suomi kiristää Haikkosen rinnalle, kun tullaan loppusuoralle. Ja niin vain on, että nuoruus voittaa tällä kertaa kokemuksen. Helsingin kisaveikot juoksee Suomen mestaruuteen, ottaa päivän kolmannen kultamitalin. Ja se on yhteensä 4. viikonlopun aikana Aila Haikkonen ja Lahden Ahkera hopealle. Tässä kaksi ensimmäistä joukkuetta ja Tampereen Pyrintö ottaa naisten viestissä sitten pronssia. Tässä 3 ensimmäistä joukkuetta. Naisten Suomen mestaruuteen juoksi siis Helsingin kisaveikot. Lahden Ahkera ottaa hopeaa ja Tampereen Pyrintö pronssia.
Samalla juostaan kisojen päättävää miesten 4x400 metrin aina jännittävää viestiä ja ollaan sen toisella osuudella. Kärkipaikkaa pitää tällä hetkellä Lappeenrannan urheilumiehet ja Kristo Enqvist, mutta rinnalle nousee kovasti Helsingin kisaveikkojen Janne Andberg ja näin tullaan toiseen vaihtoon. Mitään ei ole vielä ratkaistu. Sieltä tulee rinnalta myöskin jännittävään taisteluun mukaan Espoon Tapiot, joka vaihtaa ensimmäisenä. Mikko Matilainen teki huiman loppukirin omalla osuudella ja lähettää Jaakko Sohlon matkaan. Sohlo tunnetaan pidemmän matkan juoksijana, samoin kuin ankkurina oleva Juuso Sohlo, joten saapa nähdä, kuinka näiden miesten nopeus riittää, varsinkin kun Vesa-Pekka Pihlavisto, Helsingin kisaveikkojen seuraava viestinviejä, on tiukasti Juuso Sohlon, Jaakko Sohlon tuntumassa ajamassa takaa naapurikaupungin joukkuetta. Nämä kaksi ovat tällä hetkellä vahvimmissa asemissa, ja Vesa-Pekka Pihlaviston kokemus ja rutiini näyttää vievän nyt Helsingin kisaveikot sitten tässä etusuoran tuntumassa kolmannella osuudella HKV:n värit kärkeen. Pihlavisto pääsee lähettämään matkaan Tommi Hartosen ensimmäisenä. Vaihtaa kapulaa vielä kädessä, lyö sen sitten Hartosen kouraan ja perään tulee Espoon Tapiot, jolla vaihto menee pipariksi. Ai ai, siinä menetetään muutamia tärkeitä sekunteja. Lappeenrannan urheilumiehet säntään radalle kolmantena ja tällä asetelmalla mennään HKV:n hallinnassa nyt sitten viimeistä ankkuriosuutta. HKV:llä siis tulessa tällä hetkellä Tommi Hartonen. Hartonen pitää tiukasti Pihlaviston hankkimaa etumatkaa. Näyttää siltä, että Espoo ja Lappeenranta eivät pysty tässä vaiheessa vielä uhkaamaan. Hartonen kääntyy jo loppusuoralle ja kello näyttää aikaa 3.05, joten Suomen ennätys Kuhmonkivan ennätys säilyy edelleen, mutta HKV juoksee Suomen mestaruuteen ja juoksee tänään jo kolmanteen SM-kultaan. Näin käy, hopeaa ottaa tässä tiukassa taistelussa Lappeenrannan urheilumiehet ja Espoon Tapiot on pronssilla. Kiitos. Helsingin kisaveikot tämän päivän kolmanteen ja näiden kisojen neljänteen Suomen mestaruuteen. Lappeenrannan urheilumiehet hopealla ja Espoon Tapiot tässä jännittävässä kilpailussa pronssille. Näin on Suomen mestaruudet ratkaistu. Yhteensä kisoja oli 29 ja Oulun Pyrintö oli näiden kilpailujen paras seura. 8 kultamitalia, 1 hopea ja 2 pronssi epävirallisen taulukon mukaan. Maailman kisoissa stadionilla tavataan Yle TV-merkeissä 25. kesäkuuta. SM-viestit juostaan vuoden kuluttua Kalajoella. Ja täällä Ylen TV-kanavilla noin 10 minuutin kuluttua kakkosella alkaa EM-kisojen ottelu Espanjan ja Kroatian ja Tanskan välillä. Mutta HKV:n juhlatunnelmissa kiitoksia seurasta ja näkemiin. Euroopan mestaruuden ja näin. Nyt kiertämään rataa ja palaamme kympijuoksuun silloin, kun ratkaisuja siellä on tapahtumassa. Ja siinä ovat tänään mukana tiiviissä ryhmässä vauhdittajat ja Janne Holmeen. Nimittäin Pasi Mattilakin joutuu nyt antamaan hieman periksi ja tullaan juuri 4000 tullaan 11.22 ja ollaan oikein mukavasti vielä aikataulussa, eli 28 vauhdissa. Siinä menee sitten Santtu Mäkinen ja hänen perässään nuori Jussi Utriainen. Eli kilpailuvauhdittajat Kirva ja Misoi pitävät yllä tasaista hyvää vauhtia. Janne Holmeen täysin vielä aikataulussaan. Sen sijaan Pasi Mattilan matkanteko näyttää nyt vaikealta. Ja Santtu Mäkinen huomaa mahdollisuutensa, vetää mukanaan siellä Jussi Utriaista. Näin he saavuttavat varmasti kohta Pasi Mattilan ja tämä kolmikko alkaa varmasti juosta yhdessä. Numero 39 on Kirva ja numero 40 Misoi. Ja siinä Janne Holmeen, jonka molemmat vanhemmat ovat entisiä kestävyysjuoksijoita. Tässä kolmiloikan tulokset. Suomen mestari ensimmäistä kertaa Natalia Kirpeläinen 13.86 tuloksella.
Toisena Heli Koivula 13.51 ja Anni Paanaselle pronssia 13.35 tuloksella, joka on Anni Paanasen oma ennätys. Ja nyt tässä vieressä on uransa ensimmäisen Suomen mestaruuden voittanut Natalia Kilpeläinen. Natalia, minkälainen on? Ria on erittäin mielenkiintoisessa vaiheessa, nimittäin 5000 metrin väliaika oli 14.07, eli tässä ollaan nyt itse asiassa alle 28 vauhdissa, jopa hieman alle 28.20 vauhdissa tuollaisen tasaisen vauhdinjaon mukaan. Toivotaan nyt, että vauhtia riittää aina 7000, jopa hieman yli. Se oli toivomus, tosin esimerkiksi Pasi Mattila epäili, että mahtavatko kenialaiset jaksaa kuin tuonne 6000 metriin, mutta kohtaa sitä ollaan 6000 metrin kohdalla. Ja ainakin vielä vauhti näyttää ihan hyvältä. Janne Holmeen seuraa kevyesti silahmisoita ja saadaan 6000 metrin väliaika ja kaikki sekunnit alle 17 ovat plussaa. 16.55, eli todella hyvässä vauhdissa edelleenkin. Vauhti tähtää kirkkaasti alle 28.20. Eli jos Janne Holmeen jaksaa nämä viimeiset kilometrit samaan tahtiin, niin hän alittaa kevyesti MM-kisojen B-rajan ja näin Suomi saisi juoksia myöskin 10.000 metrille. Jannehan on erittäin mielenkiintoinen tuttavuus ja koko ajan parantanut aikojaan, mennyt eteenpäin. Toisena tällä hetkellä juoksee sitten siellä jo kaukana perässä Santtu Mäkinen ja kolmantena Pasi Mattila ja samassa ryhmässä Jussi Utriainen. Janne Holmeen on pari viimeistä kilometriä tehnyt töitä yksikseen ja se on tuntunut jäntereissä. 9 kilometrin väliaika oli 25.41. Hän oli siitä tavoiteaikataulustaan siinä vaiheessa pudonnut jo reilusti, lähes 10 sekuntia. Mutta edelleenkin tietysti teoriassa vielä pieniä mahdollisuuksia olisi, mutta kierrosajat ovat koko ajan kyllä pudonneet. Ja meno on alkanut näyttää vaivalloiselta, joten kovin tiukoille tuo 28.28 varmasti ottaa. Kuulan työntön osalta. Viimeinen kierros pitäisi mennä 60 sekuntiin, niin silloin Janne Holmeen niukin aukin alittaisi 28.28 ja juuri tuolla viimeisellä kierroksella Janne Holmeen on taistelemassa, mutta kello on armoton, aika käy umpeen pikkuhiljaa. Hän on siellä 200 metrin lähtöpaikan nyt sivuuttanut ja matkaa on liian paljon. Sekunnit Janne kannalta kuluvat erittäin nopeasti tällä hetkellä, kun hän taistelee yksin siellä aikaa vastaan. Ja arvottomasti aika taittuu umpeen. Loppusuoralla ollaan. Suomen mestaruus, ensimmäinen sellainen aikuisten puolella on tulossa. Mutta tuo aikaraja, B-aikaraja jää tällä kertaa saavuttamatta. Ylivoimainen Suomen mestaruus Janne Holmeen. 28.36 on hänen aikansa. Ja sehän merkitsee sitä, että Janne Holmeen juoksee oman ennätyksensä. Se aikaisempi oli juostu juniorikisoissa 28.40.87. Tiukka yritys, mutta tällä kertaa se ei vielä tuonut tulosta. Tuo kuitenkin aivan ylivoimaisen Suomen mestaruuden. Ja siellä tulee iloinen nuori mies kakkoseksi. Jussi Utriainen nappaa SM-hopeaa kokeneempien kilpakumppaniensa nenän edestä. Niin vai kävi, että Pasi Mattila joutui tässä keskeyttämään. Kolmanneksi tulee Santtu Mäkinen ja Mäkinen häviää yli 40 sekuntia voittajalle Janne Holmeenille. Tällä kertaa taisi käydä niin, että ainoa palkinto on kukkakimppu ja sitten mitalin jälkeen, mutta yritys oli rohkea. Ja no mitali, se on kultamitali, se on hyvä mitali. Tänään se MM-raja oli liian kova. Se oli pikkusen liian kova. Kaatuiko se hurjaan alkuvauhtiin? Ensimmäinen puolisko meni 14.07. Oliko se liian kova alkuvauhti? No ensimmäiset kierrokset ovat ehkä vähän liian löysät ja sen jälkeen oli tosi kova vauhti, 66 ja 67. Se ehkä tasaisempi olisi ollut parempi, mutta jänikset ovat hyvät tänään. Hän veti enemmän kuin mä olisin itse odottanut.
Mutta nyt parin viikon sisällä kaksi kertaa oma ennätys on parantunut. Se kertoo varmaan nuorelle miehelle siitä, että ajasta voidaan lohkaista tulevaisuudessa. Sitten ei tarvitse enää surkutella Berajan kanssa, eikö niin? Ei. Ensi vuonna alle 28 minuuttia. All right, kiitoksia Jan. Kiitos. Tänään 29.08 Utriaisen aika. Ja kokenut Santtu Mäkinen sitten kolmantena, Ville Hautala, Petri Kuusinen, Veli-Matti Ranta seuraavina. Kerro Jan-Erik Salo, Jukka Savonheimo mukana, kukkamo numero 9, siinä sitten numero 14, Anders Rokkas taistelevat siellä Jukka Savonheimo ja pitkän huiskia Jan-Erik Salo, joka voitti 3000 metrin esteet, siis viimeistä kierrosta viedään. Ja Rokkasin johdolla tällä hetkellä taitutaan viimeiseen kaarteeseen, kukkamo toisena, Matin Lauri kolmantena. Myöskin Sami Valtonen aloittaa siellä nousunsa, mutta Rokkassa vetää edelleen. Porukkaa tässä loppusuoralla ja on vetäisyt sellaisen 6-7 metrin johdon itselleen. Yllätysmestari 1500. Rokkas voittaa. Valtonen on toinen ja Jan-Erik Salo kolmas. Sitten Matin Lauri Kukkamo Ylihärsilä. Siinä oli näiden Kalevan kisojen viimeinen kilpailutapahtuma. Ja yllätysvoittaja sille saatiin Anders Rokkas, joka tällä kaudella on juossut 3.45.67 ja tällä kertaa jäätiin aikaan 3.50.41. 1500 metrin Suomen mestaruuden nappaa Anders Rokkas, Sami Valtonen ja Jan-Erik Salo vievät muut mitalit. Näiden vuosisadan